Robotmasterissa voidaan käsitellä mitä tahansa 5-akselista tai myös 3-akselista rataa. Tässä simuloidaan aivan normaalia 5-akselisen käyrän rataa. Tässä taas simuloidaan samaa rataa lähetettynä robotille. Huomaamme, että robotin liikealue ei oikein sovi tässä tapauksessa. Työkalutasoa kääntämällä selvitään tästä ongelmasta. Tämä voidaan korjata optimoinnilla. X-akseli kuvaa robotin liikeradan pisteitä ja Y-akseli taas työkalupään kulmaa. Lasketaan ongelmalliset alueet. Korjaus tehdään kääntämällä työkalun suuntaa. Lasketaan alueet uudelleen. Simuloidaan optimoitu rata nyt uudelleen. Näemme, että robotti ei enää törmää kappaleeseen.